Rakas Johannes, olen oottanut kuolleen miehen majalla niin kuin sovittiin. Nyt mie kuolisin tietäen, että olet kuitenkin matkalla. Nyt kun siellä olisit tullut, niin puhuisimme toistemme suuhun yhtä aikaa, kuten rakastavaiset puhuvat eron jälkeen. Ei se sota meidän rakkautta estänyt. Ja siksi tuntuu, kun olisin taas kuolleista herännyt. Suomalaiset ja saksalaiset, me olemme yhtä. Anna anteeksi, Johannes, jos minä nyt kuolen. Minä rakastan sinua ikuisesti.